joka on vakiinnuttanut paikkansa jo Neuvostoliiton maajoukkueessa, Juha Huikari. Siellä on siis Reijo Ruotsalainen hänen parinaan. Nämä kaksihan ovat pelanneet aikanaan Oulun Kärpissä yhdessä, ennen kuin Ruotsalainen siirtyi ammattilaiseksi. 4 sekuntia enää erää jäljellä. Ei tässä nyt ainakaan enää Suomelle synny maalia, mutta tuo aloitus on tuiki tärkeä. Se tulisi voittaa, jottei Neuvostoliittokaan pääsisi enää siitä kiekkoa ampumaan tammenvartioimaa maalia kohti. Ja suomalaiset voittavat aloituksena. Näin tulee päätössignaali toiseen erään. Neuvostoliitto voittaa tämän toisen erän 2-1. Ja kun se voitti ensimmäisen erän 2-0, johtaa se ottelua 4-1. Mihail Vasiljevin rangaistusta on vielä 1.34 jäljellä, kun tämä kolmas erä alkaa. Neuvostoliitto voittaa aloituksen. Arto Ruotanen, Risto Jalo tulee hakemaan kiekon sieltä ylhäältä. Sitten Raimo Helminen. Tässä pelaavat nyt sitten Ilves-pelurit. Sitten Kriko jättää Helmiselle. Helminen oli aavistuksen myöhässä. Siinä oli kyllä hyvä ajatus, mutta Helminen oli pikkusen myöhässä. Ja sitten Reijo Ruotsalaiselta kiekko lipsahtaa omaan päätyyn. Tammi. Helminen. Ruotsalainen nousee nyt ylös. Skriko, joka on vaihtanut sinne oikeaan laitaan, sitten Ruotsalainen, mutta Makarov ottaa kiekon. Skriko ampuu kiinni Makaroviin ja sitten kiekon saa Ruotsalainen. Hän antaa sen Ruotaselle. Ruotanen laukoo myöskin torjuja paikkaa Skrikolla, mutta hänet taklataan irti kiekosta. Vielä Ruotanen. Ai, siinä olisi ehkä kannattanut ampua. Nyt Ruotanen ampuu myöskin torjuja. Tällä kertaa kiekko ei vieläkään pysynyt hänen hanskassaan ja siitä pääsi Skriko kahdestikin lyömään. Suomen kavennusmaali oli lähellä. Hyvin Suomi on aloittanut tämän kolmannen erän ja nimenomaan tämän ylivoimatilanteen, mutta maalia ei vain saatu aikaiseksi. Tuosta Ruotanen siirtää Ruotsalaiselle. Ruotsalainen antaa takaisin Ruotaselle ja tämä vetää kovan laukauksen, jonka myskin pudottaa siihen eteensä ja Skriko kärppänä paikalla, mutta ei onnistu. 0.5 minuuttia on vielä Vasiljevin rangaistusta jäljellä. Kristian Ruuttu. Suomi voittaa aloituksen. Lundqvist. Ja nyt sieltä tulee rangaistuksia, ilmeisesti tuolta keskinäisestä nahistelusta, tuleekohan siinä sitten väkivaltaisuudesta vai kuinka. Makkonen oli meiltä siellä maalin edustalla ja siinä tietysti neuvostoliittolaispuolustajat ottavat tiukasti hyökkäävää pelaajaa, mutta siinä tulee nyt molemmille rangaistus. 41-14 Makkonen ja Bilja Lednidov. Ehkäpä meille näytetään, mitä siellä tapahtui. Minunkin silmäni seurasi tuota kiekon kulkua siellä. Että en sitten nähnyt, mitä nämä veijarit keskenään harrastivat. Joka tapauksessa Jell Lind katsoi sen 2 minuutin arvoiseksi ja väkivaltaisuus luonnollisesti syynä. Suomalaiset saavat kuitenkin vielä 20 sekunnin ajan pelata 4-3 vastaan. Siellä on Raimo Helminen ja Risto Jalo. Sitten puolustuksessa Kari Suoraniemi ja Timo Blomqvist. Neuvostoliittolaiset saavat kiekon ja hetken kuluttua pelataan tasakentällisin, vaikka kumpikin joukkue onkin sitten vajaa. Timo Blomqvist, joka on siitä hauska veijari, että ennen näitä maailmanmestaruuskilpailuja hän on ainoastaan 2 pelannut Suomen A-maajoukkueessa, eli Alpo Suhonen katsoi, että Washington Capitalsista hankittu maine riittää. Myskin torjuu eteensä. Molemmat joukkueet ovat nyt siis jo tasavahvat 4 kenttäpelaajaa. Jalolla kiekko.
Helminen, Jalo. Nämä kaksi tuntevat toisensa. Jalo edelleen. Hän on hyvä mailataituri, pitää edelleenkin kiekkoa. Blomqvist ampaisee perään, saa vastaansa Kasatonovin. Kasatonov ottaa kiekon, avaa Vasiljeville. Vasiljev takaisin siihen maalin edustalle. Ja Fetisov rauhoittaa. Suomi vaihtaa, niin teki myöskin Neuvostoliitto. Fetisov. Piikkov. Hänellä vastassa Ruotanen. Ruotasen veto puolittainen, mutta onneksi siinä ei myöskään Homutov onnistunut aikeissaan. Sitten jäälle on tullut jo Arbelius ja nyt oli jo Jel Lindkin hiukan Suomen puolustajana siellä. Ja näin nousee sitten Pekka Arbelius. Menettää kiekon. Ruotanen. Paitsiota tuosta ei olisi tullut. Homutov, Tammi, Guzarov, Kasatonov, jälleen tulee Biikkov, Tuohimaa rauhallisesti antaa Lehdolle, suomalaiset ovat vaihtaneet tästä nyt hyvin nopeasti, Timo Blomqvist on pelannut kuitenkin pitkää vaihtoa. Lehto hyppää jäältä pois, Blomqvist ampuu päin neuvostoliittolaispuolustajaa ja jäälle tuli Juha Huikari, jolla kiekko. Sitten Arbelius, joka on pelannut pitkän vaihdon, hänen pitäisi nyt mennä myöskin sieltä jo pois. Ja nyt on sitten Neuvostoliitolla liikaa miehiä jäällä. Tuosta tuli nimittäin molemmat joukkueet täysi lukuiseksi juuri hetki sitten ja nyt Neuvostoliitolle tulee joukkueen rangaistus. 43-29 pelattu. Neuvostoliitto johtaa 4-1 ja se saa joukkueen rangaistuksen liikaa miehiä jäällä. Katsotaan nyt sitten, kuka tulee sitä kärsimään. Joka tapauksessa Suomi saa ylivoimatilanteen ja Suomihan on aloittanut pirteästi tämän kolmannen erän. Toivotaan, että kavennusmaaleja syntyy. Neuvostoliittolaiset neuvottelevat siellä nyt sitten, kuka tulee tuota rangaistusta kärsimään. Joku jäällä olleista pelaajista, sen täytyy olla. Tihonov sen sitten sieltä määrää. Ja hänen valintansa kohdistuu. Katsotaanpas nyt sitten, kuka siitä tulee. Se taitaa olla Jumenez, kyllä. No niin, Ruuttu Makkonen. Ruotsalainen huikari, huikarilla kiekko, huikari ampuu hyvin peitti Bilja Lednidov. Tikkanen, hän jättää taakseen huikarille, huikari takaisin Tikkaselle. Tikkanen, joka on tehnyt tässä ottelussa Suomen ainokaisen maalin, nousee sieltä ja näin saadaan nyt ylivoimatilanne pyörimään. Tikkanen edelleen. Paha syöttö. Tuo oli vaikea syöttö Reijo Ruotsalaisen otettavaksi. Ja näin pääsee Varnakov lyömään kiekon Suomen päätyyn. 1.20 enää rangaistusta jäljellä. Suomalaiset nousevat uudestaan. Tikkanen. Hän ahdistaa Drozdetski. Sitten Ruuttu vastaan Guzarov ja kiekko jälleen keskialueella ja aikaa kuluu. Huikari. Hän tahdistaa kovasti Kasatonov. Ei saa Suomi nyt tuota pakkopeliään pyörimään, ei sitten millään. Guzarov, noin rauhallisesti. Ja aikaa jäljellä enää 50 sekuntia rangaistuksesta. Jälleen yritetään. Miehet ovat jäällä vaihtuneet, nyt täydessä vauhdissa siinä nousemassa. Arbelius. Mutta Kasatonov jälleen lyö kiekon tuonne Suomen päätyyn. Ja enää 25 sekuntia rangaistusta jäljellä. Suomalaiset yrittävät jälleen. Raimo Helminen pääsee. Mutta pystyykö syöttämään? Ei pysty. Kasatonov. Mutta häneltä huono syöttö. Ja sitten ei. 12 sekuntia. Ei pysty Suomi hyödyntämään tätä ylivoimatilannetta, ei sitten millään. Ei ole saanut edes kunnon tilannetta aikaiseksi. Kari Suoraniemi, Hannu Järvenpää ja häneltä heti kiekko Guzaroville.
tämä meni surkeasti, sillä Neuvostoliittokin on nyt sitten jo taas täysi lukuinen ja numerot edelleen sen hyväksi 4-1. Mutta sitten on vuoro Helmisellä, mutta ei pääse kunnolla ampumaan. Ja nyt ei ole yhtään puolustajaa Suomella jäällä, kun täältä nousee Svetlov. Joutui pieneen kulmaan, Jukka Tammi oli valppaana ja hänen kätensä heilahtaa oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan, kiekko sinne. Numerot säilyvät ennallaan. Siinä Suomella oli vaihto kesken ja se oli hiukan hölmössä vaiheessa, sillä tässä Svetlov pääsee nollaa vastaan. Yksin näette sieltä, kun hätääntyneet suomalaiset tulevat, ovat kuitenkin tilanteesta pois. Svetlov nostaa rystypuolelta, Tammi kappaa kiekon hanskaansa. Minuuttia on nyt pelattu. Kolmatta erää Jasin loukkaa jalkansa. Maaleja ei ole tehty. Omutov. Jalo, hyvä syöttö Skrikolle. Skriko on mielestäni pelannut hyvin pirteän ottelun Neuvostoliittoa vastaan. Ennakkoluulottoman rohkeasti hän on jäällä esiintynyt. Hänellä on ollut hyviä paikkoja. Kiitos juuri sen, että hän on määrätietoisesti hakeutunut tilanteisiin. Viimeistely ei ole häneltä luonnistunut, mutta joka tapauksessa hän on niitä Suomen joukkueen parhaita pelaajia tästä ottelusta. Nyt tulee Neuvostoliitto 3-2 vastaan. Puolustajina siellä meillä Lehto ja Ruotanen. Nyt apuakin sitten jo löytyy. Jalo siinä on mukana, Homutopilla kiekko. Ai ai, ja sieltä tulee sitten liukui Svetlov tuohon maaliaukolle syöttöä. Ei hänelle kuitenkaan saatu. Melametsä kaatuu, joukkueemme kapteeni. Pojat ovat nyt pinteessä tuolla jäällä. Svetlov, hänellä vastassa on Ruotanen. Ruotanen kappaa Svetlovin syliinsä. Markus Lehto lähtee sieltä maaliaukolta pois, mutta Ruotanen sen täyttää. Ja Suomi saa kiekon, Makkonen nousee. Vilja Lednov hakkaa häntä mailalla. Siitä olisi voinut antaa jopa jäähynkin. Sitten Homutov tekee saman Markus Lehdolle. Jön Linde ei kuitenkaan reagoi millään tavalla tilanteeseen. Vilja Lednidov. Tikkanen. Jalo. Vastassaan Homutov. Viikov. Viikov tulee. Vasiljev on mukana tuossa hyökkäyksessä. Ruotsalainen noin voimakkaampana painaa Viikovin sinne jäihin ja sitten kiekko suljetaan reunukseen, pelikatko. Vaarallisesti sieltä Suomen puolustusalueelta aloitus. Neuvostoliitto voittaakin aloituksen. Kasatonov paukauttaa heti ohi. Reijo Ruotsalainen. Hyvä syöttö Helmiselle. Tuohimaa Ruotsalainen. Siinä tuli pieni oikosulku Ruotsalaisen ja Makkosen ajatuksiin. Makkonen ei sännännyt kiekon perään niin kuin Ruotsalainen oli ajatellut, mutta tuosta tulee pitkä. Suomi saa aloituksen Neuvostoliiton päähän. Tämä kolmas erä on sujunut varsin sukkelasti. Maaleja ei kumpikaan joukkue ole pystynyt tekemään. Helminen häviää aloituksen. Petisov. Tammi. Lundqvist. Helminen. Ja nyt siellä olisi Arbelius menossa. Arbelius menikin ennen kiekkoa yli siniviivan hyökkäyspäässä ja näin paitsio. Raimo Helminen. Raimo Raipe Helminen, joka omalla vankalla panoksellaan oli myöskin myötä vaikuttamassa Tampereen Ilvekselle Suomen mestaruutta. Tämä Suomen joukkuehan on hyvin nuori.
Helmiselläkin on ikä ainoastaan 21 vuotta ja nämä ovat hänen ensimmäiset aikuisten maailmanmestaruuskilpailunsa. Risto Jalo. Arvanmaan laukaus vähän ohi. Lari Joonov, hän tahdistaa Antti Melamettä. Skriko siellä jälleen herhiläisen Lari Joonovin kimpussa. Neuvostoliittolaiset saavat kuitenkin kiekon, mutta kuka se siinä muuten, kun taas Skriko punnertaa. Pojalle kyllä täydet yrityspisteet tästä ottelusta. Neuvostoliitto kuitenkin tulee. Lari Joonov tuo kiekkoa ylös. Sitten sieltä Sergei Makarov, hän saa vastaansa Ville Sirenin. Lari Joonov lyö kiekon reunuksen kautta Krutoffille. Krutoff yrittää jättää taakseen. Apuun tulee Kasa Toonov. Melkoista täpinää sitten Melamettä. Hänenkin syöttönsä ei mene aivan perille. Jalo. Pojat ovat nyt aivan puhki selkä suorana. Suomalaispelaajat nimittäin vaihtoon pitäisi päästä ja vaihtoon mennään. Nyt kuitenkin sen verran järkevästi pitäisi mennä, ettei tule liikaa miehiä kentälle. Svetlov. Häneltä riistää kiekon Makkonen, korkeeta mailaa ja koukkausta, mutta John Lind levittelee käsiään. Makkonen tulee, kiekko koko ajan hyvin mailassa. Siihen ehtivät neuvostoliittolaiset. ...24-vuotias oululainen on 6. vuotta jo mukana Suomen maajoukkueessa. Yli 60 A-maaottelua on kertynyt hänen tililleen, mutta nyt hän katselee sitten, toivon mukaan katselee tämän ottelun lopun tuolta jäähyaitiosta. Tämä edellyttää sitä, että Neuvostoliitto ei saa maalia. Skriko voisi kruunata iltansa tekemällä nyt maalin, mutta ei saanut kiekkoa aivan mukaansa. Siinä oli kyllä lähellä. Ja jos hän olisi onnistunut, niin olisipa poika ehkä kerännyt böömiläistä kristallia tästä ottelusta. Mene ja tiedä, kyllä se voi takko nyt tänään olla. Lari Joonov, ja nyt tuo ruletti alkaa pyöriä. 0.5 minuuttia on aikaa jäljellä. Kyllä tässä maali vielä hyvin ehditään tehdä, kuin varkain oli Petisov sinne tullut maalille. Sitten Lari Joonov. Ja Makarovilta karkaa kiekko keskialueelle. 15 sekuntia. Krutoff edelleen. Petisov. Suomalaiset vaihtavat. Tässä on enää 7 sekuntia peliaikaa jäljellä. Neuvostoliitto johtaa 4-1. Toivotaan, että ottelu päättyy niihin lukemiin. Sieltä tulee nyt rangaistus Suomen joukkueelle. Katsotaan nyt sitten, kuka sieltä tulee. Suomi joutuu siis pelaamaan 3-5 vastaan. Siinä suomalaiset jälleen syyllistyivät väärään vaihtoon. 59-53. Anssi Melametsä, joukkueen kapteeni, sinne sitten liukuu. 7 sekuntia. Kyllä, tuossa maali pystytään tekemään tuossa 7 sekunnissa. Katsotaan nyt, Fetisov ampuu. Ja sinne se menee. Ei siinä mitään voi. Eikä siihen kulunut aikaa kuin 5 sekuntia. 19.58 eli 59.58 Fetisov tekee. Näin uskallan sitten jo tässä vaiheessa sanoa ottelun päätösnumeroiksi. Neuvostoliiton voittolukemat 5-1, sillä 2 sekunnissa ei sitten enää maalia tehdä. Sen verran Suomi haraa tuossa vastaan. Harmin paikka. 4-1 olisi tietysti ollut mukavampi lopulos, vaikka ei sillä nyt käytännössä mitään merkitystä ole. Joka tapauksessa Suomi on pelannut tämän ottelun minusta pirteästi.
Ja näin kamppailu päättyy. Neuvostoliitto voittaa 5-1 lauantaina ykkösverkossa suora lähetysottelusta. Suomi-Ruotsi alkaen kello 14.30. Siihen saakka kuulumisiin Prahasta.